Jes, avataan lähetystilaisuus. Kate Basket, Cobra Basket. Kate voittaa 105-73. Ville Turja, ensi alkuun kommentit matsista. Joo. Energiaton, haluton, mauton joukkue tänään kentällä. En tiedä mistä johtuu. Reeneissä tapellaan joka kerta niin, että joudutaan välillä keskeyttää koko reenit. Että se asenne ei nyt välity tähän peliin. Peliin oltiin tänään niin kuin oikeasti todella huonoja. Kukaan ei puhu mitään kentällä. Huonoja heitonvalintoja hyökkäyksessä. Pakissa mikään ei toimi. Kate tekee ihan mitä haluaa. Ja siis ei mitään siitä intensiteetistä, mitä meillä on reeneissä, niin ei ollut tänään kentällä. Jäikö se jäiselle tielle tonne poikki Suomen, en tiedä, mutta näin ei kyllä tule ole oikein hirveän helppoa tällä kaudella. Että tilastoista näkyy aika hyvin, että jos Kataja vie vähän ehkä pienempänä joukkueena levypallot 50-31 ja sitten nopeista hyökkäyksistä tekee 16 meidän viittä vastaan ja toisista mahdollisuuksista 16 meidän kuutta vastaan, niin siinä on 21 pinnaa eroa heti ja sitten vaan parempaa hyökkäyspeliä heiltä ja meiltä todella heikkoa. Että oli kyllä surkea peli. Teillä on 9 kerrosta aikaa varmistaa paikka ensi kauden korisliigaan. Mistä eväät siihen tappeluun korihaita vastaan, että tuosta pelille paranee? Joo, en tiedä. Reeneissä se, niin kuin sanoin, niin on ollut tosi hyvää. Että odotin itse, että tänään olisi ollut aika hyvä matsi tulossa, mutta ei vaan. Että oltiin vähän kahden vaiheella, kumpi pelaa, Kriikki vai Kruune. Molemmilla pikku loukkaantuminen. Tai Kriikki niin kuin toipunut isommasta loukkaantumisesta, mutta Kruunella pieni loukkaantuminen, niin päätettiin näin päin. Ensi peliin täytyy kyllä miettiä Unitedia vastaan lauantaina, että millä kokoonpanolla lähdetään. Että pitäisi löytää se kokoonpano, joka saa energiaa ja halua kentällä. Ja Kruune varmasti olisi se kaveri, joka sitä toisi. Että kyllä sitä tänään ehkä kaipasi sinne puolustuspäähän. Että oli tosi haluton peli tänään, mutta en tiedä. Tai sitten Kataja on vaan niin todella hyvä kotona, että ei pystytty tänään mihinkään. Yes, kysymyksiä Villelle. Kiitos. Derek, comments from the game. It was a tough game for us. Hats off to Greg. He had his guys really prepared. Like Villa said, we had quite good practice over the break. And I thought today, the first 5 minutes, we just didn't come with any energy at all. So we just got to, get back to work and try to get prepared for Saturday game. Any questions for Derek? Thank you. Thanks. No niin, jatketaan Katajan miesten kanssa. Onneksi olkoon voitosta. Ja täällä on Jesse Niemi ja Greg Gibson. Ja Jesse, aivan loistava peli ehdottomasti. Parasta Jesseniemiä, mitä on tällä kaudella nähty, ja kirurgin tarkkaa työskentelyä myöskin viivan takaa. Kommentit matsista. Joo. Aika semmoinen iloinen peli meiltä, että siellä pallo liikkuu, miehet liikkuu. Nyt tosiaan kun kaksi uutta kaveria tuossa, niin vähän niin ei niin laajalla pelikirjalla lähty, että todettiin, että nämä setit, mitkä nyt ollaan saatu näille uusille miehille selville, niin toteutetaan niitä hyvin, pistetään pallo liikkeelle. Tuloksena on se, että jokainen äijä kävi kentällä, jokainen äijä teki pisteitä. Kaikilla oli hymy herkässä, että ei mulla oikein muuta. Niin, siinä nimenomaan aika oleellinen pointti toi, että kaikilla oli hymy herkässä. Se, mitä varmaan lähti tuossa hakemaan pelaajavaihoilla, niin uusi pelintekijä, niin toi kyllä huomattavasti joukkueeseen iloa ja sitä peli-iloa ja näkyy kentälle ja myöskin katsomaan päin. Mitä mieltä itse olet uudesta pelintekijästä? No siis joo, ihan erilaistahan tämä meidän peli on, että vanha kaveri oli hyvä niissä asioissa, missä hän oli hyvä. Että hyvä pelaaja hän oli, mutta ei ollut ei osannut ehkä käyttää tätä meidän joukkueen laajuutta niin hyvin hyväkseen, kun nyt sitten tämä uusi kaveri Erik laittaa pallo hyvin nopeasti liikkeelle ja jokainen saa kosketuksia ja jokainen pääsee niin kuin omasta rytmistä tekemään suorituksensa, jolloin se helpottuu kummasti se tekeminen. Jes, kysymyksiä Jesselle. Kiitoksia, jatka samaan malliin kuin maaliskuun. Kiitos. Okei, Greg.
Congratulations for the win. Thank you. And you seem pretty happy for your new guys also. Comments from the game. Thanks. I was real pleased with everybody tonight, obviously. But I'm real proud of you know, the new guys and the focus that they've had the last 5 days, because we've really thrown a lot at them. But also want to thank, you know, the rest of the team and how they've welcomed Kenneth and Eric and openly helped them with everything. So, you know, it's like I put on the board, that was a real good team effort tonight. It's the style of basketball that I was hoping for. But obviously, it's just one game. We still have an awful lot of work to do. But, you know, six guys in double figures. I think a season-high 32 assists tonight. Sharing the basketball, having a lot of fun out there. That's what it's all about. Everybody made points tonight, and there was a team now on the court. Do you feel the same? Yeah, I do. Absolutely. I felt like it the last couple of days in practice. I think, you know, Kenneth is a very unselfish type of player. He wants what's best for his team. If you look at Eric's track record and what he did in college and what he did in Macedonia with the team there, the time he was there, very unselfish player. These are guys that want to help their teammates. Yes, any questions for Greg? Let's hope we are going to have a good spring. Sounds good. Kiitos. Thanks.